Me mennään. Let's go, Blö. En mä tiedä, Blö. Mennäisikö vähän... Kyllä mä nyt vielä vähän eteenpäin. Tuu kyytiin. Oi. Tää sä nyt niinku... Noniin, kyytiin! Voi kulli! Kun sä pääset tänne. Hei, tuolla menee tyyppejä muuten. Hei, tohon taloon. Tonne. Blood ei mennyt sinne päinkään! Mä tulin tänne alas, bro. Ei nyt käy huonosti mulle täällä, jos se nyt tuu. Ei käynytkään, mä sain yhden tapun. Aha. Ui kulli! Homppeli. Täällä on 8 tyyppää jäljellä, bro. Me voidaan voittaa tää tiiäks. Haha! Sinne tipahti yks. What? Missä on tonne? Vittu rei! Mä vihaan tätä! Kaikki hyvin bro, missä oot? Ui vittu, kuka mua ampuu? En mä, täällä on joku talossa. Se tulee tuossa ulos! Ammu! Mitä? Okei bro. Ihan monsteri siinä, jos mä oon saksalaisis. Jos mä oon saksalaisis, mä oon ihan monsteri. Jos saksalaisis, mä oon niin monsteri, sä et ees tiiä, bro. Äijää. Rasmus! Ota, elämäsoittaa mulle. Mennään Niin. saltiin. Oliks tähän videosta kaikki Kuka tommosia hitto on emoteja Eino? tanssina? OG seasonen, mä vaan aina ostin sen Battle Passin, tai mä ostin sen kerran ja sit pistin, että sä saat backiin niitä V-bakseja, jos sä pelaat niin niitä vaan saat toisen Battle Passin, niin mulla oli tyyli johonkin season 7 asti mun kaikki Battle Passit vaan, niin sit mulla on kaikki jotain ihmeellisiä vitu tansseja ja muita. Sulla on se kettu, se ihme... se ketun näköinen, meillä on se kettumaski, se on niin hieno, mä aina halusin. Ja siis mä olin sun mulle, aina halusin sen. Se on muista välillä vähän... Me pitäis pelaa Harrin kanssa Forttiin, no kyllä näin. Harri ei Mä tää Kasmus Harri. No Meidän pitäis olla Harri pelaa Forttia, se on niinku hauskin paskaa ikinä varmaan. Ai jaa, vai Harri tulee sille, vittu tätä paskaa, Joo, pelaa! opetetaan Harri pelaa Fortnite. Ei Harri... Mä oon pelannut tätä silloin siitä saakka, kun mä oon ollut niinku päiväkoti-ikäinen. Jaa. Herra täydellinen ihan oikeesti. Herra täydellinen, täällä on Juki jollekin. Mä vedän kyllä Juki, en vedäkään. Koneet... Miks sulla on minikoni? Täällä on vielä yksi. Ai, mä stiilasin sun killi. Siis noita oikeetaan botteja, ei mitään iteme kenelläkään. Ei, mä mennään pelaa Robinin kanssa joskus sitten. Mä pelasin kyllä Robinin kanssa, mä pelaa Robinin kanssa. No, Global on hyvä rooli, se Troja. Ei Troja, mä pelasin Robinin kanssa alkuja pelkästään Robinin. Ennen kuin mä sanon kaikki Fortnite-räditin Rasmus ja Vede ja Jölli ja Väinö. Ei täällä ole hyvä. Vittu on mainostaa vittu Suomeen. Eli mistä lukkiit? Kuten nää vittu luulet nää? Tuli saatana palle! Vittu mä pommittaa täällä. Ei voi killaa, siitä lähtee yksi kappale. Kolme tappoa, vittu oikeesti leki. On suurin piirtein. Näet vaan tattoo silleen Hei tänne sinkutin, mä tähän tulen kohti. tähän tulee luutti. Blöööö. Kasvin sut tänne.
Ei, mitä? Lähet ainakin Ihan luuttaa, oikeesti. tarvii... Ihan oikeesti. Kuka vittu mun Ihan soittaa? Ota äiti so... Moi. Mulla ei nää tilaa, Moikka. Kuka tänne? Ego, ota. Täällä on rift. Tässäkin on muuten yksi. Mä menen tästä. Aiko. Kasmus, tytät. Jengi meiset on riitälysky kans. Joo, mennään Dustiin ainakin nyt. Asemettu menee. Täälläkin on normaali. Joo, Emma, kiva kuulla, että sulla on needle pitti. Oikeesti, kiva kuulla. Se oli varmaan mä olin ihan hieno. Joo. Ai joo. Tää on vähän tännen paikka, et... Okei, mut arvatkaa kenenkaan meidän yllättää pitäis pelaa niinku Fortnitea. Miikkan ja Santerin kanssa. Mikko ja Santeri, ei hitto. Se on mitään. Nyt! Ota täältä mun vitut chestistä, niin oikeesti mä kivitatuin. Santeri Hei! on ikinä Sä alle se vittu mun taktun! Tuu vittu tänne sanoo! Vittu oikeesti! Kumpi on parempi pelaa Fortnitea? Mä vai sä? Mä avasin sen chestin! Mä vai sä? Mä vai sä? Mä avasin sen chestin! Kundit ihan huudeis täällä. Mitä vittu? Helppo nakkii. Se oli korista. Mikä? Se oli korista. Annake on. Totta nimi, totta. Joo. Pelonpuja. Mitä vittu? What the fuck? Nää on nää mun ja Emma ja Elma jutut. Mut pitäis tilalla sun kuusi! Sori. Ja vois olla vikapeli melkein... Tai toka vika tai joku. Joo. Kyllä mä osaan ajaa, ei huoltoreidi. Noniin. Ei perkele. Ei suotana. Voi vittu mä ammutaan. Lentää tuolla. Nes tonne. Okei. Se oli kästikausi sen. Minkä? Ai taktu. Joo. Missä? Mulla jäi 6 helaa kun mä hyppäsin tuolta. Jumala vittu sormi! Mä vittu kuolen! Blö, missä olet? Bröö. Otetaan. Kyllä kiva pelaa. Näin rento peli. Se on varsin ilman botteja, ei tarvitse mitään hikistä heikosta. Maistelua. Mä saanko? Skill-based match. Joo mä otin sen. Okei, heillä täydellinen. Minä otan. On ihan selvät. Sä voit On ihan vielä selvät. hakea rooli. Oi saatana! Kato se rasta, se ei ollu rasta. Vittu mut ammuttiin. Vittu na! Varo! Toi FPG tuu auttamaan. Helppo crowni! Victory Crown. Riputtaa. Hello. Ystäviä sanomaan niin. Mikä voit? Lähtee nämä vittuut. Sumina ei ole. Joo. Mulla on 115 pumppu, mitä vaan mä ammolla. Se. Onks jollain minei? Tässä on itseasiassa tämmönen herkku. Mä otan. Tämmönen herkku. Aivan mahtava herkku. Okei, mä voin tehdä Shield Hieralla. Se luutil nyt. Ne yrveltää täällä. Ja meni Crablerit on riiteille. Emma. Nokis yks. Olen tuossa. Täällä on vittu sanoo sun ämmä. Ampuu surmo edes tässä. Mä näen. Mä menen Crablerit tohon talon katolla. Mä oon monit single paskats. No mun luon. Aset tuolla. No täällä. Hyvä, sä sait se Yks toisen. on nokis, tokan katolla. Ui vittu mä ammutaan single, mitä vittu. Oota, mä voin mennä, mä oon helvetin vähän. I can't deny it, mitä hittoa? Mitä? Näyttäkää nyt! Mitä?
vittu nyt oikeesti? Vittu mä kikkaisin sut sen jälkeen, niin ei se nyt oo silleen hirveästi väliä. Jaa, okei. Pelkää kunnon duunis. Miksi sun päällä on hoodage? Jumalauta. Miksi Emma... Mitä vittua? Kukaan ei kuulu niin vitusta. Otetaan ekonomista, se oli ihan hyvä heitto. Ei käpy, nyt mä pasko. Eiku käpy sit kun peli alkaa, mä lupaan, mä poppaan ihan jokaisen. Good to know, vittu, mä menen kuuntele käpy. Mihin me mennään? En pasko lattialle, koska en oo koira elastinen, kulitan ja sanon... Emma laita pois, meillä on kaikilla vittu eri aikaan tää, mennään tomatotemppeliin. Ei tilteri, mä hyppään. Ei vitussa. Noniin. Mä menen käytä minne mä, että mä lupaan, vittu mä poppaan. Ihan hyvä Että poika. me näkyy nyt kuule. Mä oon ihan tiltteli, oon menossa rähnää, että Voi vittu! Ja mulle läpy, ja kuningas on enemmänkin käpy. Jos mä olisin kuulma, mäkin olisin käpy. Se teosta ja 6-4, ei kiinnostanut tosi alitus tai muu kuin sellainen. Emma, mä menen tähän aloitu tänne. Ei. Mä olisin hevonen. Sano, elä luovuta. Mulla on koko mun puolella. Nääkin niinku mun ei ois käsket raskaalla. Oi Nessu! Vittu, kultainen, noni! Poppaa! Oli varmaan tosi kaunista laulu. Oli. Tässä on joku juutalainen tässä mun taas. Ai, mä kuolin jätkät. Ja... Ei vittu, ei helvetti, nyt minäkin kuolen. Jee, mä olen boksissa. Joo. Mä nappaan etaan täältä. Älä muakään nappaa ainakaan vielä. Miks te olette luut leikillä, mitä helvettiä? Hei, vittu! Ota toi. Anna se grappleri mulle. Vittu, no Ota joku vittu ampuu tuolla helvetissä. Joo, mä tiedän, mä menen tonne ylös. Ui, mulla on niin nätti glider. Joo, bro. Ui, knokkasi, oi pimppi. Ui pimppi, kun niillä on pommitus oli. Ei hitto. Mistä ne vitussa? Tää vittu. Vittu! Mä oon Vittu, mä tuun vittu. Siis... Ja siis, aina se voinut huonomminkin mennä. Häh? Aina se peli voinut huonomminkin mennä. On ready uppia vaan. Mä lähden vittu, bro. Mä etkä lähe. Mä lähden vittu. Etkä lähe. Tulee yksi peli vielä. Mä lähden. Yksi peli. Ette muuta vittu varmalla. Kun mä lähden joko Ei kun... Ihan vittu oikeesti jätkää. Ihan vittu oikee. No nyt pojat. No niin, söpöi. Mä olen oikein pilkistä. Joo. Just